Moi! Moi moi moi! Täällä Alpa Sienna. Ja mä pelaan eniten Mineä. Elikkä nyt mä alan pelaamaan Mineä. Sitten tuossa on toi maa. Tää on tää hyvä maa. Ups. Sarjas mun ohjausjuttu ei näe. Apua, mistä täällä zombi? Tuolla on zombi. Onks muuta rautainen? On. Ai. Muistan. Mä muistanut siitä yhtään mitään. Sen toi zombi ei näytä yhtä hienolta. Se on laittaa alusta. Apua. Sen talustan. Miksi mä talustan tänne? Tässä mä näytän nää chestit. Tässä on tommonen yksi chest, sellainen. Tyhjää! Joo, tuolta. Nyt tosta aloitetaan vaikka. Tyhjää! Tyhjää! Oottakaa hetki. Kyllä. Apua. Missä zombi? Tuoi. Tommonen. Sitten mä laitan tämmösen. Sitten on tämmönen tyyppi. Joo. Tässä mä sitten apua. Joo. Sori, jos mun sormi ei näy tässä vähän aikaa. Onks mun tää zombi? En mä tiedä. Siistiä. Siistiä. Mä voin nyt tossa mulla. Jäkkä on jo. Jäkkä on. Ei täällä on kaikki ruuat. Eiks täällä oo siis? No ei luultavasti ole. Tuolla saattaa olla. Yksi juttu. Ei! Se aukee. No niin, ei varmaan ikinä. Se aukee ikinä. Hui vitsi. Mitä mä voisin tehdä tässä videossa? Kattokaa, mulla on täällä possu ja täällä tämmönen aika ihana tämmönen. Katso tätä video. Joo, hei, heippa muuten. Nähdään toisessa jaksossa.